Okei, niin siis... Me toivottiin, että tämä olisi niinku tämmöinen tilapäinen juttu, mutta tota... näköjään se oli pysyväisempi sellainen. Eli mulle tulee siis liikaa postia. Kiitos. Minkä mä voin sille, jos ihmiset lähettää mulle postia? Minä olen kertonut sen, mikä tilanne. Mä toivon, että postia tulee. No, voitko sä tehdä tästä jonkun aloitteen tai ilmoittaa kaikille? Niin, eli tämä koskee vaan minua? Kyllä tämä nyt koskee sinua, koska muille ei postia. Niin, mutta mitä jos muille tulee postia? Tuossahan... Sitten varmaan ohjeistetaan. No, mihin... Kyllä sinun pitää joku kirjallinen päätös tästä toimittaa mulle. Se asia on täysin yksiselitteinen. Niin, sä keksit koko ajan sääntöjä. Koko ajan. Sulla on jotain mua vastaan. Mä tiedän, on. Siis on. Mitä sua haittaa, jos mulle tulee posti tänne? No niin, no ei. Tee mulle kirjallinen. En tee. Teet. Kyllä teet. Tilanne on se, että tuota, jos tänne tulee sulle vielä postia, se toimitetaan postiin. Palautetaan sinne ja ilmoitetaan, että tämä osoite ei ole asianmukainen. Eli sä estät mun työtä täällä? En estä. Sinä saat oman osoitteeseesi tilata niin, postia. Siis tuolla niin, kaupungin... Ouka.fi, niin siellä on tämä osoite. Siellä on. Että, siis, sä keksit koko ajan sääntöjä mua vastaan. No, tietysti keksit. Jos ainoastaan minä en saa vastaanottaa postia täällä, niin tietysti se koskee minua. Kyllä se koskee kaikkia muutakin. Muille ei nyt postia. No, millä tavalla se sua häiritsee, että mulle tulee postia? Onko sä kateellinen siitä? No olet. No okei, sano mulle, että mitä se haittaa sua. Ei ole. Okei, eli tässä on tämä sama vammainen, joka joka kerta tulee vinkumaan. Nyt se on keksinyt, että mulle tulee liikaa postia. Tämä on eeppinen tämä tyyppi. Joo, tämä oli Ari Heikki. Tämä jäbää nyt vinkuu nyt mulle. Niin, tuota, mikä tämä juttu on, että mä saan liikaa postia? Eikö teillä oikeasti ole tilaa siellä? No kun tuo Ari Heikkinen sössöttää, että mä saan liikaa postia tänne. Ja onko siitä oikeasti haittaa? Onko siitä mun postista ollut haittaa? Vahtimestari sanoi, että ei ole haittaa mun postista, mutta se häiritsee tätä Ari Heikkistä kovasti tuo postin saanti.